Joo, Jumala rauhaa vielä. Tietenkään ehtinyt yksityisesti kaikille sanoa, niin joillekin kyllä. Ja on tämä nyt aina kiva tulla tänne Harjavaltaan. Mä oon aina tykännyt tästä seurakunnasta. Itse asiassa mun ensimmäinen kotiseurakunnan ulkopuolelle suuntautunut puhujamatkani suuntautui Harjavallan helluntaiseurakuntaan. Niilo Mäenpää nimittäin otti minun mukaansa, kun täällä oli romanijuhlat. Olisikohan se ollut vuosi 1974. Ja silloin rukoushuone oli aika tavalla erinäköinen. Kuis moni muistaa vanhan rukoushuoneen vielä? Sen tämä aika moni niin on tämä. Myöskin siitä Jumalalle kiitollinen, että Jumala on teitä siunannut näin väkevästi, että on näin hieno ja hyvä ja toimiva rukoushuone. Se on kyllä kanssa kiitoksen aihe. Joo. Terveisiä. Mä oon nykyään tuolla sen lisäksi, että olen Suomen Raamattuinstituutin rehtorina Turussa, niin tosi meillä nykyään on vain etäopetusta, että se on se ja sama, missä mä oon fyysisesti. Mutta me aloitettiin uusi työ Raisiossa, joka on siinä noin 10 kilometriä Turusta pohjoiseen, ja siellä alkoi pienellä porukalla sellainen kuin Raision lähetysseurakunta. Ja meillä on hyvin erikoinen se, sanotaan se työn kuva siinä mielessä, että Raision kaupunki on antanut meille tilat perjantai-iltaisin kohdata syrjäytyneitä narkomaaneja ja alkoholisteja. Ja Jumalalle kunniaksi sanottava, että muutamia on tullut uskoon, yksikin huumediileri siinä ja itsekin käyttäjä kyllä ja ollut siis. Ja meillä on se siunaus, että Kankodin vetäjä siinä paikallinen Pekka Kakkuri liittyi meidän seurakuntaan ja meillä on erittäin läheinen yhteistyö. Tällaisten kavereiden, jos ei niillä olisi tuollaista paikkaa kuin se Kankoti, niin olisi tosi työläs päästä eteenpäin elämässä. Mä en kuulu mihinkään yhdistyksiin, mutta mun täytyy se sanoa, että rukoilkaa paljon sitä. Se menee nyt sellaiseen kaareen tämäkin asia, että yhteiskunta ei niitä enää juurikaan tue, niin se on, kuulkaa, se tuki täytyy löytyä täältä uskovilta. Mutta tämä ei ole mikään uhripuhe Kankotityölle. Mä en tiedä, Kankoteja oli ennen pilvin pimein, toimivia sellaisia enää hyvin vähän. Ja siellä Raisios oli suorastaan legendaarinen, kun Mikko Vähälassila oli sitä vetämässä. Täytyy sanoa, että siinä oli järeä ukko, niin kuin hyvässä mielessä sanoi, ja paljon tuli uskoa. Mutta on siinä meilläkin nyt sitten 3-4 kaveria tullut uskoon, jotka on kannilla, ja ne käy sitten meillä niin kuin seurakunnassa. Ja se on hieno yhteistyö, että on seurakunta ja Kankoti vierekkäin. Niin pystytään pyörittämään tätä hommaa ja ne oppii heti seurakuntatavoille. Meillä on pieni joukko, että siellä sunnuntaisin käy hyvässä kokouksessa joku 35 ihmistä ja huonommassa parikymmentä ja sitten siltä väliltä. Mutta rukouskokouksessakin on 15 kummankin puolen ja toiminta on muutenkin. Et muistakaa rukouksissa, se on rankka sarka tuollaisten ihmisten kanssa. Meillä on se usko, että tässä käy niin kuin Jeesuksenkin päivinä, siellähän tuli kaikki portot ja publikaanit ja muut tällaiset vähemmän yhteiskunnan hyväksymät ihmiset ensin uskoon.
Ja sitten rupeaa tulemaan kunniallisia kansalaisia vasta sen jälkeen. Näin mä uskon, että meillä käy. Meillä on kyllä vahva usko, että Jumala tulee ilmestyä ja on jo ilmestynytkin ja vie sitä työtä voittoisesti eteenpäin. Se on mulle vähän uhkarohkea hyppy tämä, kun mä tuossa tammikuun viimeinen päivä täytin 75 ja vielä lähdin uutta työtä aloittamaan. Itse asiassa siihen rohkasi minua eräs veli, hän kuuluu tuonne Malmin Saalemiin, semmoinen etioppialaistaustainen Daniel, ja hänellä on kyllä vahva profetian lahja. Ja muutama vuosi sitten hän profetoi mulle lyhyen ja kummallisen profetian, hyvin kummallisen. Mä ihmettelin, mitä mä tällä tiedolla teen. Että oliko tämä nyt Jumalasta, että Jumala antaa sulle pitkän iän. Ja mä melkein niin kuin hylkäsinkin sen. Mutta nyt kun vielä lähti uuteen mukaan, ja sitä vieläpä vetämään eikä vaan mukaan, niin mä tajusin, että hei, jos Jumala antaa terveyttä, niin vielä uskallan lähteä tähänkin mukaan. Kiitos Jumalalle. Kyllä me tuon vaimon kanssa tänään viimeksi todettiin, että ikä ei tule yksinänsä. Tututkin nimet saattaa hävitä ja satanen ei mene enää 12 sekuntiin, niin kuin joskus nuorempana ja monta muuta. Se olikin, joo. Ei se nyt toivotonta ole, mutta se on siinä, se ei mene yhtä sutjakkaasti kuin joskus. Okei, tuo ystävien laulu tässä, se kakkoslaulu, se kantaa ottava, rohkaisi minua tavattomasti, sillä mä ajattelin, että mahdetaanko mua enää päästä Harjavallan helluntaiseurakuntaan tämän saarnan jälkeen, joka mulla on täällä tiedossa. Mutta siinä oli määrätyt elementit, niin kuin, jotka johdatti tähän. Mulla niin kuin aiheena on, tai mä luen ensin tekstin toisen Pietarin kirjeen 3. luvusta, ja jakeet 17-18, ne on niin kuin viimeiset jakeet. Koska te siis rakkaani tämän jo edeltäpäin tiedätte, niin olkaa varuillanne, ette te rietasten eksymyksen mukaansa tempaamina lankeaisi pois omalta lujalta pohjaltanne. Ja kasvakaa meidän Herramme ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen armossa ja tuntemisessa. Hänen olkoon kunnia sekä nyt että hamaan iankaikkisuuden päivään. Ja kun mä olin tässä Jumala edessä ja kyselin, mulla on se rukous, että mä voisin tänään antaa jotain sellaista, joka hyödyttää tätä seurakuntaa. Ja sitä kautta Harjavallan paikkakuntaa, sillä jos jossain on voimakas seurakunta, niin se vaikuttaa myöskin siihen paikkakuntaan siunaavalla tavalla. Kiitos Jumalalle. Sehän niin päin, meidän pitäisi vaikuttaa yhteiskuntaan eikä yhteiskunnan meihin. Kun Jeesus nimenomaisesti sanoi, että olette maan suola ja vielä valokin, niin se, että meillä on tällainen hallitus, kun nyt johtuu seurakunnista, eikä poliittisista puolueista. Suola on hävinnyt. Ei se mitään muuta, on mentävä meidän uskovia turha urputtaa ja valittaa, että kun on näin kauheita poliitikkoja. Niitä on sen takia, että seurakunnassa ei ole enää vaikutusta. Ja se vaikutushan on aina herätyksen mukaan tuovaa. Ei se ole sitä, että me uskovina olemme niin erinomaisia. Aina jos on aito herätys,
niin se vaikuttaa yhteiskunnassa, vaikkei kaikki uskoon tule, niin se siihen yleiseen ilmapiiriin vaikuttaa. Meillä oli tuolla, tai sain kiitos Jumalalle olla mukana, kun oli Satakunnan veljespiirin toi, mikä se nyt olikaan, vastuunkantajien päivä Pomarkussa tuossa marraskuussa, kun se oli. Minusta se oli hirveän rohkaiseva ensinkin. Mä ajattelin, että Satakunnassa on vielä toivoa. Kiitos Jumalalle. Niin puhuin vähän siitä juuri myöskin, että meille, kuulkaa rakkaat ystävät, herätys on elämän ja kuoleman kysymys. Ja siksi sen eteen tulee panostaa ja ennen kaikkea rukouksissa taistella. Me ollaan tuo vaimon kanssakin oltu sen rukousaiheen edessä, että on pakko syntyä taistelevan rukouksen herätys, jossa sillä koskaan ei ole syntynyt mitään herätystä ilman, että sen takana on taistelevaa rukousta. Ei siis vain, että mainitaan, että siunaa Herra nyt sitäkin. Savolaisen Annelia, kun se on vähän höpsökin vielä noissa Israel-asioissa ja muuta. Anneli kestää, kun me ollaan vanhoja kavereita. Joo. Se ei ole sitä. Se on sitä, mitä Jeesus rukoili, että väkevi huudo ja kyynelin etsi. Siinä on kaikki, koko sielu pantuna siihen asiaan. Ja oi, jospa sen hengen Jumala laskisi meidän keskuutemme, niin varmasti vielä nähdään herätys. Mutta nyt tässä tekstissä on kaksi aluetta. Ensinnäkin luja pohja. Jos ei ole lujaa pohjaa asioilla, niin siitä tulee sellaista vähän höttöä ja huuhaa juttua ja se sinkoilee sinne ja tänne ja tonne ja ei ole selkeitä suuntaa ja kukaan ei oikein tiedä, mitä tässä pitäisi kuin olla ja mitä tehdä. Luja pohja. Henkilökohtaisesti sinulla ja minulla uskon elämässämme. Ja sitä kautta koko seurakunnassa. Eihän seurakunta ole muuta kuin sen jäsentensä summa, eikö niin? Tämä teidän seurakunnan hengellisyys riippuu sen jäsenten hengellisyydestä. Ja sitten tämä jatkuu tämä teksti, ja kasvakaa. Ja mä vielä sanon, kasvakaa meidän Herramme vahtajamme Kristuksen armossa ja tuntemisessa, niin mäkin olen ollut nyt uskossa 51 vuotta. Niin minuun koskee vielä tämä sana, kun hebrealaiskirjan 6. luvun 1. jae sanoo, pyrkikää täydellisyyteen. Mikään ei ole tuhoisampaa kuin se, että uskova ei enää pyri kasvamaan, vaan se tyytyy siihen hyvään helluntaiseurakuntalaisjäsenyyteen kelpaavaan elämään. Ymmärtäkää oikein, niin ettei vanhemmista pääse nuhtelemaan mistään ja niin edelleen, eikä kukaan kato paheksuen. Mutta kasvua voi olla aina ihan loppuun asti. Mä muistan yhdenkin veljen, joka oli suoraan sanonut äärimmäisen lihallinen. Sen kanssa oli toisten uskovien tosi vaikea tulla toimeen. Ja mä ajattelin, että mitähän tästäkin. Kyllä mä pärjäsin jotenkuten sen veljen kanssa, ei sen puoleen, mutta koska mä otin hänet sellaisena kuin hän on. Mutta kuulkaa, sitten hänen elämäänsä tuli asioita, mitkä Jumala lähetti sinne. Ja tuo ennen aina vähän riitaa haastava veli ja niin edelleen, niin kuulkaa. Siitä tuli niin, mä käytän nyt tällaista epämiehistä sanaa, ihana veli. Joo, vielä vanhoilla päivillä. Olisin 80 kulmilla jo. Ihana veli.
Hän kasvoi. Otti oikein loppukirja pyrähdyksen ja kasvoi siellä lopussa ihan tosi väkevästi. Sellaiset kaikki sen näki ja totesi, että onko tämä ollenkaan sama veli enää. Niin mene nyt itteensä kysy, että onko pikkusen varaa kasvaa vielä. Vai voisiko olla vähän enemmänkin? Se on niin kuin yksi veti kalavaleita, niin se oli aina näin isoja kaloja, niin sitovat sitten kädet yhteen näin, ettei se pääse valehtelemaan. Ja silmien välikin oli tämmöinen. Joo. Mutta mennään asiaan. Mä menen siihen lujaan pohjaan. Me nimittäin eletään sellaista aikaa, kun kuulee uutisia ja näkee itsekin omin silmin, niin tapahtuu paljon sellaista hengellisyyden hapertumista ja pohjan murenemista. Niin että se, mikä täällä sanotaan omalta lujalta pohjaltanne. Jos sulla on oma luja pohja ollut alusta lähtien, niin jokainen muutos siihen pohjaan, siis mä puhun nyt pohjasta enkä siitä muusta kasvusta, se on aina negatiivinen. Jos seurakunta on omalla lujalla pohjallaan, ei kannata paljon muutella sitä, mutta kannattaa kasvaa siinä. Eikö niin? Se pohjan lujuus on myöskin semmoinen herähtyksen, jos se murenee, niin hiipuminen. Mä suoraan sanoen ihmettelen, että onko kaipausta enää nähdä herätystä. Aamen, se on. Sieltä kuuluu joku aameneen vivahtava kannanotto. Sillä eiks me olla herätyskristittyjä? Ja herätysliikkeestä puhutaan. Kuulkaa, herätysliikkeestä tulee äkkiä perinneliike. Jumala varjelkoon perinneliikkeen asemasta vaan. Mua siunas, mä olin tässä siellä Turun baptistiseurakunnassa työntekijänä 3 vuotta. Se oli mennyt tosi heikkoon happeen ja Jumalan armosta se sitten lähti siitä uuteen vireeseen ja siinä 3 vuoden aikana noin 60 uutta jäsentä tuli. Niin, ja ihmisiä rupesi tulee uskoon. Ja ei se mitään suurta herätystä ole. Mun poistuttuakin se jatkuu, ettei se minusta riippunut. Niin voi että mua siunaa, että kattokaa, se on 135 vuotta vanha seurakunta. Et 135-vuotias vielä synnyttää. Niin onhan se mahdollista, kiitos Jumalalle, että voi säilyttää sellaisen elämänvireyden, missä vielä Jumala pääsee toimimaan. Ja teillä on hyvä pohja. Mä tunnen tämän seurakunnan pitkästä juoksusta. Älkää kauheasti sorkkiko siihen pohjaan. Se on hyvä pohja. Nyt ykkösperustus, jonka päälle kaikki rakentuu, on tietenkin selvä. Se on Kristus. Paavali sanoi, että muuta perustusta ei voi panna kuin Kristus. Sen päälle, ja sitten Paavali sanoi, että sen päälle hän taitavan rakentajan voi rakentaa. Mutta jos perustuksessa on halkeamia, niin on huono homma. Ja nyt kuitenkin täytyy muistaa, että meillä kuitenkin täytyy olla oikea kuva Kristuksesta. Sillä Paavali oli siitä huolissaan korintolaistenkin kohdalla ja sanoo täällä, että minä pelkään, että teidän mielenne ehkä turmeltuu pois vilpittömyydestä ja puhtaudesta, joka teissä on Kristusta kohtaan. Sillä jos joku tulee ja saarnaa jotain toista Jeesusta, te vastaanotatte ja hyvin kärsitte. Meillä pitää olla tarkka kuva Jeesuksesta. Mitä tarkempi se on, mitä enemmän me tunnemme Jeesuksen,
Kaikki pohjautuu häneen. Ajatelkaa sinäkin, joka oot uskossa, sähän oot oksa viinipuussa. Niin mihin se perustuu, sen oksan niin kuin elämä ja vihreys ja hedelmänkanto ja kaikki, mihin se perustuu? Se perustuu siihen viinipuun runkoon ja juureen, joka on Kristus. Kiitos Jumalalle. Jos te pysytte minussa ja minä pysyn teissä, niin mitä tapahtuu? Te kannatte hedelmää. Se on väistämätöntä. Se on väistämätön asia. Ei meidän tarvitse yrittää olla jotain ihmeellisiä. Meidän täytyy vaan pysyä niin tiukasti Kristuksessa kuin vaan ikinä voidaan. Sieltä sitä tulee, sitä taivaallista sitten meidän elämäämme. No mikä se oikea kuva Kristuksesta on? Pähkinän kuoressa Johannes ilmoitti sen, Johannes 1.14, että hän oli täynnä armoa ja totuutta. Nyt on se vaara, että meille tulee semmoinen Jeesus-kuva, mikä on vain armollinen. Mutta sitten se totuuspuoli hukkuu. Tai sitten on sellaisiakin, jotka kyllä paukuttaa totuuksia menemään. Mutta armosta ei ole juurikaan tietoa. Jeesus on täynnä kumpaakin. Se ei ole vaan, että siinä on, että on se niin valtava arvo, niin on siinä pikkusen se totuudenkin puoli. Olkaa, tai päinvastoin. Sellaista ominaisuutta ei ole kellään ihmisellä luonnostaan. Se on kokonaan taivaallinen ominaisuus. Jumalan ominaisuus. Että pystyy olemaan yhtä aikaa. Sekä täynnä armoa, että täynnä totuutta. Ja sellaiseen Jeesukseen minä uskon. Ja sellaiseen Jeesukseen varaan haluan ripustaa koko uskon elämäni. Kiitos Jumalalle. Ja jos ajatellaan, mitä se tuo tullessa, jos puhutaan ensin sitä armosta, niin siunaava on se, että oletko sinä armohdettu, oletko kokenut armoa luultavasti? Jälleen kuuntele. Armo ja rauha lisääntyköön teille. Se on jotain valtavaa, että tässä vielä vanhakin uskova, tällainen 51 vuotta uskossa ollut, ja teitä voi olla vielä kauemmin uskossa olleita, niin vielä on varaa, halleluja. Mä ainakin haluan Jumalalta kaiken armon, mitä siltä voi saada. Niin ettei vaan pipetillä tiputella vähän joskus, vaan saavilla kaadetaan. Kiitos Jumalalle. Jeesus on täynnä armoa, niin kyllä sieltä löytyy. Eiks niin? No sitten me usein supistamme sen vaan siihen, että on saatu syntimme anteeksi, ja kyllähän se on tietenkin lähtökohta kaikelle. Mutta mä muutaman muunkin kohdan tuon esiin, mitä sitten, jos sitä armoa, jos se oikein vielä lisääntyykin, ja saadaan kokea oikein sitä, kun tuo täynnä armoa oleva Kristus saa vallata meitä. Täällä Paavali kirjoittaa Roomalaisten 6.14, sillä synnin ei pidä teitä vallitseman, koska ette ole lainalla, vaan armon alla. No sitten niitäkin uskovia, jotka ajattelee, että jos rupeaa seurakunnassa esiintyä syntiä, niin saarnat täytyy rankentua vaan aina vaan tiukemmiksi. Ei Raamattu nyt niin sano. Sillä synnin ei pidä vallitsemaan, koska ollaan armon alla. Mikään muu ei anna voittoa synnistä. Se on aina Jumalan armoa, jos saa voiton synnistä. Ja omat yritykset on täysin turhat. Täysin turhat, sillä henki on se, joka eläväksi tekee, ei liha mitään voi. Ja ilman minua te ette voi mitään tehdä.
Se on vapauttavaa, hei. Kiitos Jumalalle. Siis armo näkyy siinä, että ihmiset vapautuu synnistä. Jos mäkin ajattelen omaa elämääni, niin mä olin joka päivä juoppo ja okkultisti ja pössyttelin väliin pilveä ja kavalsin rahaa ja ei viitti kaikkea sanoa. Niin sitten jos mä olisin tullut uskoon ja Jeesus sanoi, että no, mä armahdan sut nyt, niin olisin silti jäänyt silleen entiselleen. Mitä hyötyä? Ei semmoista elämää olisi voinut elää. Kiitos Jumalalle. Vielä tänäkin päivänä meillä on, jonka poika tekee vapaaksi. Se tulee todellisesti vapaaksi. Se ei tarkoita, ettei meillä voisi olla taisteluita joillakin alueilla. Ja olen pannut senkin merkille, että jokaisella on se oma heikko kohtansa, minkä kanssa vääntää sitten, että sitä taistelua piisaa. Katselkaa vaan toisianne ja arvelkaa, mikä heikko kohta tollakin on. Täysin väärä asenne. Ja se täytyy katsoa tänne. Ja jos on rehellinen, ei tarvitse katsoa, tietää muutenkin. Eiks niin? Kiitos Jumalalle. Tai sitten kun me tehdään tätä Jumalan valtakunnan työtä. Mä nyt vähän opetan vanhemmistoakin tässä. Toivottavasti teidän vanhemmistossa ei ole ketään sellaista, että aina kun aletaan pohtia, mitä tehtäisiin, niin ottaa kännykän esiin ja avaa kohdasta, missä on se laskine. Ja sitten liikemiehen vaistoilla katsoa, mihinkähän meillä on varaa ja mihin ei. Tai yleensäkään inhimillisen viisauden varassa. Paavali sanoo näin, että enemmän kuin kaikki muut minä olen työtä tehnyt, en kuitenkaan minä, vaan Jumalan armo. Kuule, se on valtavaa, kun joku sen näkee oikein. Munkin yksi oppi-isistä oli sellainen, se oli pohjalainen järeä äijä. Monet muistaa vanhat ihmiset Pentti Tynjälän. Niin sanottakoon mitä vaan, kyllä se halkinainen mies oli. Ei sitä pääse mihkään. Mä olin sen paras kaveri muuten viimeiset 20 vuotta, mä tiedän. Mutta yksi asia, mitä mä aina hämmästyin, kun hän astui saarnaamaan herätyspuhujana. Melkein kokouksessa, kun kokouksessa tuli joku usko. Ja mä näin, että aarre on saviastiassa. Saviastia oli rosoinen ja vähän halkinainen, mutta aarre. Ja kuule, Jumala haluaa laskea meihinkin sen armoituksen jollekin alueelle. Vain sen varassa voi työtä tehdä. On se selvä, kun Kristus ruumiissa erilaisia tehtäviä, niin yksi vanha veli opetti mua aikana, että jos joku on tehty nenäksi, niin älä yritä kantaa vettä ämpärillä kaivosta. Että sillä on hankala kantaa. Siihen tarvitaan käsi. Eiks niin? Ja ihan oikeasti, kuulkaa. Ja vanhemmiston keskeisimpiä tehtäviä on se, että se löytää seurakuntalaisissa ne armoitukset ja rohkaisee sitten niiden käyttöön ja avaa oviakin, ettei ainakaan tyrehdytä sitä, jos jollain on armoitus selvä johonkin asiaan. Okei, tämä siitä armosta. No sitten siitä totuudesta lyhyesti. Te muistatte sen naisen, joka tuotiin aviorikoksen tähden Jeesuksen eteen kivitettäväksi ja mä en mene siihen muuten, mutta mitä lopuksi oli, niin Jeesus sanoi, että no, kun ei kukaan muu tuominut, niin en minäkään tuomitse. No armo kävi siinä kohtaa, eiks käynytkin? Mutta ei se siihen jäänyt. Mene äläkä enää tällä lailla elä. Totuus tuli heti perään. Yksi saarnaaja aikanaan saarnasi näin, että kun tuli uskoa, semmoinen avopari,
Ja sitten ne jättäytyi siinä ja ihanasti koki syntiä anteeksiantamuksen ja pelastuksen. Ja, siis avoparina. Siis ennen kuin ne mitään teki sille mitään, niin sai siinä synnit saada anteeksi sellaisena kuin on. Niin sitten se saarnaaja sanoi, että nyt kun armo on teitä kohdannut ja totuus seuraa ei muuta kuin vihille vaan. Ja näin on varma. Niin tämä menee vähän tällä tavalla. Tämä on tässä järjestyksessä armo ja totuus. Mutta Jeesus oli kumpaakin täynnä. No sitten näitä perustuksia, kun ajatellaan, niin Uusi testamentti puhuu myöskin, että meidät on pantu Efesolaisten 2.20 apostolien ja profeettain perustukselle. Mä voin sen lukeekin, jos joku epäilee. Apostolien, tai jo edellinen pitää jakaa, niin ette siis enää ole vieraita ettekä muukalaisia, vaan te olette pyhien kansalaisia Jumalan perhettä apostolien ja profeettain perustukselle rakennettuja kulmakivenä itse Kristus Jeesus. Ja mä mietin, mikä se on se apostolien ja profeettain perustus, niin kyllä se selvä asia on, että vanha testamentti on syntynyt erilaisten profeettojen kautta ja tämä uuden liiton opetus on apostolien kautta ja kulmakivenä vielä Jeesus kummassakin. Kiitos Jumalalle. Sanan perustus toisin sanoen. On turha mun lukeekaan, kun se on niin tuttu paikka, niin siellä Jeesus puhui siitä, että oli kahdenlaisia rakentajia, toiset, jotka rakensi hiekalle, ja että se pohja oli siinä hiekalla. Ja toiset, jotka vaivautuivat kaivamaan, että päästään kalliolle. Ja löytyi se peruskallio. Minä olen opiskellut Jerusalemissa arkeologiaakin, niin se oli suuri niin sanottu innovaatio eli keksintö, kun aikanaan muuria tehtiin, niin sitten ympäröivän vihollisen pioneeri kävi kaivamassa sitä muurijuurelta sitä maata pois, että saatiin muuri romahtamaan. Se oli ihan yleinen taktiikka. Mutta sitten päästiin siihen, tietenkin puolustajakin honastan, ja sitten, että eipäs rakennetakaan enää hiekan päälle, vaan tehdään, kaivetaan kallioon asti ensin ja sitten vasta pannaan sitä, niitä kiviä läjään sinne. Ja sepä se ei enää romahtanut. Kiitos Jumalalle. Jos sanan pohja rapautuu, niin sitten meitä vie muut tuulet, juuri ne, joista ystävät lauloivat. Meidän ajassamme liikkuu sellainen asia kuin humanismi. Ehkä sen kirkkaimpia eteenpäinviejiä on juuri niin sanottu tämä viherliike. Itse asiassa kyllä mä luontosuojelija haluan olla, mutta se muu, mitä siihen liittyy, niin se on sitä humanismia. Ja sehän tulee sanasta ihminen, human. Ja toisin sanoen Raamattu korvataan sillä, mikä ihmisen mielestä on oikein. Tämähän oli jo käärmeen taktiikka jo paratiisissakin. Onko Jumala todellakin sanonut? Murentaa se Jumalan sanan arvovalta. Mä uskon näin, ilmestyskirja 13.18 sanoo näin, että pedon luku on 666 ja se on ihmisen luku. Tämä lopun ajan suuri eksytys perustuu humanismille. Sille, mikä ihmisen mielestä on oikein.
Ja se on ahdasmielisempää vielä paljon kuin mitä me koskaan kykenemme olemaankaan. Se on sitten yhden totuuden liike, niin kuin olette huomannut. Kaikki, että jos toisin ajattelee, niin ne on rikollisia. Sillä siksi se on peto. Se tuo kauniisti ne asiat niin kuin ihmisen mielestä olisi hyvä. Mutta sitten, jos joku on eri mieltä, se on peto. Näin minä ymmärrän ilmestyskirjaa tältä kohin. Sieltä löytyy sitten erilaisia sivujuonteita, ja minun on pakko ottaa sekin, että jotka vaikuttaa koko ajan seurakuntiin. Mä näen. Jumalan sana siiret ei kysytä, onko tämä raamatullista, jos me teemme näin. Vaan meistä näyttää tässä yhteiskunnassa, pitää meidän nyt yhteiskunnan silmissäkin jo olla jollain lailla hyväksyttyjä. Se on oikein perkeleen emävalhe. Jumala ei ole koskaan meitä kutsunut olemaan maailman silmissä hyväksyttyjä. Ei koskaan. Minä en halua olla hyväksytty maailman silmissä, sillä silloin mä tiedän, että minussa on jotain pielessä. Jumala mua varjelkoon. Paavali sanoi, että evankeliumi ei ole ihmisten mukaista. Ei se ole. Jumala varjelkoon meitä siitä. Humanismi vaikuttaa koko ajan sitä, että me pyrimme siihen, mikä ihmisen mielestä on oikein. Mutta joka asiassa, etenkin jos muutoksia tehdään, on kysyttävä vain yksi kysymys. Onko tämä sanan mukaista? Silloin me ollaan sanan ihmisiä. Helluntailiike oli alusta lähtien sananliike myös, eikä ainoastaan hengenliike. No sitten seuraava asia on feminismi. Se on tämän humanismin eräs sivujuonne, yksi haara. No, ei mun edes tarvitse sanoa, millä lailla se pyrkii seurakunnassa tekemään muutoksia. Mä nyt sanon vaan sen verran, että täällä esimerkiksi nyt vaan Paavali kirjoittaa Timoteus-kirjeessä vanhimmistosta, että niin tulee siis seurakunnan kaitsijan olla nuhteeton yhden vaimon mies. Ja mä nyt alleviivaan sanan mies. Mutta feminismi, joka tunkeutuu seurakuntaan, joka ei välitä siitä, mitä täällä lukee. Mä ajattelen, että me eletään sellaisessa yhteiskunnassa, kun nyt täytyy saada naisetkin vanhemmistoon. Heittäkää pihalle tai ei. Näin tämä on näreet. Uskallan sanoa tänne. Että ei se raamatusta lähde, vaan humanismista kumpuavasta feminismistä. Kyllä naisille tehtäviä riittää. Mä oon aina ollut niin kuin nojautunut paljon seurakuntaelämässä sisarten panokseen ja tälleen, mutta vanhemmista virka ei kuulu siihen. Ja sitten muuten käytäntökin osoittaa. Esimerkiksi pelastusarmeijassahan pantiin naiset johtoon alusta lähtien, niin menkää mihin tahansa pelastusarmeijaan. Ja tehkää sukupuolijakauma, kuinka paljon siellä on miehiä ja kuinka paljon siellä on naisia. Niin huomaatte, että sieltä saa suurennuslasilettiin miehiä. Tehkää niin vaan, niin saatte naisvaltaisen seurakunnankin. Niin ettei miehiä enää näy missään. Ehkä Jumala meidän miesten heikkouden tähden sääti tämän tälleen. Me ei kestetä olla semmoisessa, missä naiset johtaa. Ei me kestetä. En mä ainakaan. Eikä se perustu mihinkään naisvihaan tai joku sovinismiin,
vaan siihen, mitä mä luen täältä. Okei. Sitten myöskin tällainen seksuaalinen liberalismi kuuluu tähän. Avoliitothan nyt on jo ihan normaali juttua. Helluntai-seurakunnissakin saa olla ihan monissa seurakunnissa kaikessa rauhassa avoliitossa. Mä en tiedä, miten Harjavallassa on, mutta se on kuitenkin epäraamatullinen elintapa ja suoraan sanoen syntiä. Puhumattakaan sitten nyt tulee nämä homojutut ja transujutut. Mä en usko muuten niitä homoseksuaalien, mitä ne on, kuntoutusjuttuja tai mitä ne on. Minä uskon vieläkin siihen. Meillä oli Lahdessa homoseksuaalinen nuorisotyöntekijä, joka ei enää ollut homoseksuaalinen. Juuri niin. Ja tämän nuorisotyöntekijän kanssa mentiin kouluun sitten ja se kaikensa vilpittömyydessään todisti siellä sitten, että olin ennen homoseksuaali, mutta Herra ilmestyi ja sanoi mulle, että Sanna, sinun ei tarvitse enää olla homoseksuaali. Ja siihen se päättyi. Siihen päättyi myöskin kouluvierailu. Mä tiesin, että Sanna, minkä teit. Että nyt tämä ovi meni kiinni. Mutta silti mä sanoin, hyvä Sanna. Herra, siellä Korinton seurakunnassa sanotaan kaikennäköisiä, sanotaan niiden joukossa, mitkä ei peri Jumalan valtakuntaa, jos harjoittaa homoseksuaalisuutta. Ja sitten sanotaan, tuollaisia te olitte. Kyllä, jos ei Herra sitoudu vapauttamaan näitä, niin minäkään en sitoudu saarnaamaan sitä vastaan. Mutta minä olen varma siitä, että Herra sitoutuu vapauttamaan, jos todella haluaa tehdä parannusta. Kiitos Jumalalle. Sitten mua huolestuttaa yksi asia. Maailmassa on nyt menossa, se ei ole vielä oikein rantautunut tänne meille, mutta pankaa merkille tämmöiset tyypit, niin kuin just Putin, joku se Turkin direktööri Unkarissa, niin ne on pyrkimystä itsevaltaisuuteen päin. Ja siitä heijastuu seurakuntiin se, että tulee pastorijohtoisia seurakuntia ja vanhemmistot on sitten niiden apupoikia. Muistakaa, mikä tappelu Samuelilla oli siitä kuningasasiasta. Menihän se niin kauan hyvin, kun oli hyviä kuninkaita, mutta ei niitä ollut kuin pari sukupolvea, niin sen jälkeen meni pieleen niin paljon kuin pystyi. Kuulkaa, raamatullinen seurakunta on vieläkin se, missä vanhemmisto johtaa. Ja mun täytyy sanoa näin, että vaikka mä ihmisten tähden käytän, saatan sallia kutsua itseäni pastoriksi, niin vanhemmiston kokouksessa en ole sitä. Vaan aina kun mä oon tullut uuteen seurakuntaan, mä oon sanonut, veljet, mä en ole yhtään enempää kuin yksi teistä. Sillä yhden miehen johtoisuus on vaarallista. Ja sehän johti sitten alkuseurakunnassakin lopulta aina paavi-istuimeen asti. Kattelkaa vähän, oppikaa historiastakin. Alun perin oli, ei ole sellaista kuin erikseen pastori koko Uudessa testamentissa. Ne oli kreikaksi joko presbyteros, vanhin, tai sitten episkopos, joka on päällekatsoja, josta piispa tulee. Kaikki vanhemmista veljet, siunaan teitä, te olette piispoja Uuden testamentin mukaan täällä Harjavallassa. Kiitos Jumala. Mutta teidän piispanvaltuus ei ulotu niin kuin pitemmälle kuin tämän paikallisseurakunnan
toiminta-alueelle. Sitten haluan vielä, mikä on, mistä tätä jyrsitään tätä pohjaa, on tämä hengen alue. Sehän kuuluu perustuksiin, kun siellä sanotaan hebrealaiskirjassa uudelleen laskematta perustusta, parannusta, uskoa ja oppia kasteista, siis sekä vesi että henki. Niin kuulkaa, kyllä mä oon niin surullinen siitä, että tämä pyhän hengen alue tuntuu näivettymistään Suomen Siionissa. Silloin kun mä tulin uskoon, niin esimerkiksi kielten selittämisen lahjakin oli joka armaassa seurakunnassa, jopa baptistiseurakunnissakin. Mutta nyt saa suurennuslasille etsiä. Kyllä täällä vielä kielillä puhuvia on, mutta entäs kielten selittäjiä? Tai profetoimisia. Tässä Olavi Eskola julkaisi juuri uuden kirjan, Sameli Harju, Pohjanmaan profeetta. Niin siitä sitten, jos saatte sen kirjan käsiin, niin kannattaa hankkia muuten. Näette, mikä on profeetta. Mä otan yhden esimerkin. Profeetta oli se, jonka Jumala aina lähetti johonkin tuomaan jonkun sanoman. Ja hän kiersi, no lähinnä kyllä Pohjanmaata, mutta vähän kauempanakin. Ja tulee sitten yhteenkin paikkaan ja siellä sitten sanotaan, että jos veli rukoilisi, kun tässä on kuoleman taudissa oleva ihminen tässä huusollissa. Ja Harjun Samppa rukoilee ja sitten vähän erikoisen rukouksen, että sinä kuolema henki, minä käsken sinua lähäre tästä ihmisestä ja mene minun sikahani. Ja sairas parani heti. Ja Sameli lähtee kotiin ja läävässä makaa sika kuolleena. Siinä on profeetta teille. Profetia lahjaa vähän eri asia, mutta tällaisia oikein profeettoja, niitä on vähän. Saisi olla enempi. Tuolla Venäjälläkin oli yksi, Minskin profeetaksi sanottiin, niin ajatelkaa 50-luvulla jo Stalinin aikaa se oli metsätöissä Karjalassa, Venäjän Karjalassa ja rohkeasti profeetoi siellä metsässä näille tukkijätkille, että tänne tulee suomalaiset ja ne tuo tänne evankeliumin. Mites kävi? Juuri niin. Nämä ovat profeettoja. Ja me tarvitaan sitä parasta laatua profeettoja. Kiitos Jumalalle. Mun elämässäni on ollut monta sellaista tiukkaa hetkeä, ellei olisi ollut profeettaa. Niin en tiedä, olisinko pysynyt oikealla, niin kuin johdatuksessa oikealla tavalla. Me tarvitaan uudelleen ja uudelleen täyttyä pyhällä hengellä ja voimalla. Me tarvitaan sitä. Älköön helluntaikansa koskaan luopuko siitä aarteesta, joka Jumala teidän kautta ne antoi koko maailmalle. Kiitos Herralle. Jos joku ei ole vielä täyttynyt pyhällä hengellä, niin ei muuta kuin eihän siellä sana sanoo vain, että kuinka paljon enemmän Jumala antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat. Niin jos ei se tule ihan sillä sekunnilla, kyllä se tulee. Kiitos Jumalalle. Sillä vain henki tekee eläväksi. Jos on saarnaaja, joka ei ole pyhällä hengellä täyttynyt, se pitää yleensä vain luentoja. Mutta jos on hengen voitelema saarnaaja, sillä on sana ylhäältä. Herra, varjelkoon mua nyt tässä, ettei tämä olisi kovin luentomainen. Henki on myöskin, että vain se synnyttää rukousta. Jeesus sanoi, että pitää rukoilla hengessä ja totuudessa. Ja henki auttaa meidän heikkouttamme, kun emme tiedä, mitä rukoilla pitäisi. Voi, että mä olen tämän varmaan täälläkin kertonut joskus.
nyt mä kohta lopetan. Niin voi et mua siunaa vieläkin, kun mä olin tuolla Kainuussa pitämässä kokouksia ja sinne tulee joku maataloemäntä sitten, jonka suomen kielen taitokin rajoittui Kainuun murteeseen. Ja sitten hänellä on omia taisteluita ja hän pyytää, että rukoile kun mun puolesta. Mä ehtinyt kun käden nostaa, se täyttyy pyhällä hengellä. Ja alkoi puhua kauniilla englannilla, kuulkaa, rukoilemaan noiden Intiassa olevien vainottujen uskovien puolesta. Ja mä suu auki kuuntelemaan ja sanon sille naiselle, että tiedätkö sä yhtään, mitä sä rukoilet? En yhtään. Taitaa olla useampia kieliä. Minä sanoin, että ei ole kuin pelkkää englantia vaan. Kuulkaa, ajatelko, kun roomalaiskirja sanoo, että henki itse rukoilee meidän puolestamme sanamattomille rukouksille. Henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien edestä. Ajatelkaa, tuolla jossain Kongon perukoilla täyttyy joku afrikkalainen pyhällä hengellä ja oikein hyvällä kiukaisten murteella vetää tulemaan, kuulkaa, jonkun teidän puolestanne rukoilee. Se ei tunne rajoja, hei. Moi, että nämä, seunaaks teit yhtään? Joo, kiitos Jumalalle. Mutta sitten vielä siihen kasvuun, niin sen verran mä annan teille vain kolme avainsanaa, jotka sun on tiedettävä, jos sä haluat kasvaa. Roomalaiskirjeen 6. jakeet 16 ja 18 asti sanoo, että me olemme sen palvelijoita, kenen käyttöön itsemme annamme. Siellä puhutaan antautumisesta. Meidän sisällinen antautuneisuus määrittelee pitkälti, kuin pitkälle me voidaan kasvaa. Toiseksi, pyrkikää täydellisyyteen, sanottiin, ja pyrkikää pyhitykseen. Ei se pyhityselämä kasva pyrkimättä. Mutta pitää koko ajan muistaa, että se on hengen työtä, mutta meidän täytyy tyrkyttää itseämme siihen Jumalan työpöydällä ihan joka päivä, vaan että Herra, eikö vielä saisi vähän? Eikö niin? Pyrkikää. Ja sitten, joka isoa ja janoaa vanhurskautta. Mä nyt teen ihan oman tunnon kysymys. Kaipaatko sä tänään olla yhtään vanhurskaampi kuin sä oot nyt? Noin elämän vanhurskauden puolelta. Kiusaako sinua se, että ei tunnu, että on kasvanut sillä alueella? Siihen riittää ei jano, joka isoa janoa se ravitaan. Siis antaudu, pyri ja janoa. Aamen. Rukoillaan. Taivaallinen Isä, me ollaan tässä nyt oltu ja sä tiedät kaikki. Herra, me eletään vaikeassa ajassa ja mä kiitän tästä seurakunnasta. Mä tiedän, täällä on hyvä pohja. Herra, mä tunnen monia henkilökohtaisesti ja tiedän, että on Herra hurskaita ihmisiä täällä. Ja Herra, kallis sellaisia, joilla Jumalan valtakunnan työkin on sydämellä. Ja Herra, mä oikein rukoilen, että tälle pohjalle yhä rakennetaan, niin kuin sana sanoo sitten, että kasvaa. Herra, että se entisestäänkin kasvaisi vielä, Herra, kun kasvuvaraa on. Jeesus, siunaa tämä porukka tässä näin. Auta, ettei mikään mahti maailmasta tuleva suuntaus saa nakertaa omaa lujaa pohjaa, mistä Raamattu puhuu. Sitä sanan pohjaa, Kristus pohjaa. Hallelujaa, kiitetty olkoon sinun nimesi. Ja mä pyydän oikein, että pyhä henki vielä väkevästi täyttää. Täällä sain kokouksen alussakin kohdata tuossa tutun sisaren, joka sanoi, että sai niin valtavasti Jumalalta, että hyvä kun pysyy pystyssä. Kiitos Jumalalle, hallelujaa. Täytä meitä hengellä. Aamen.